Half, so it's easier. So you can make it 60. You can make it 60 here. This is good. Yeah, 70 is good. This is perfect. Okay, let's go. Now everybody think about snowmobiles. Siikun kääntäkä katselen takas eteenpäin. Aina kun painan mukaan tilaa kaasuun, minkä mä voin, ne tekee näin. Kissani pitää kyllä huolen siitä, et se naukuu niin, et koko taajama herää. On se kyllä sulla sen kuullut, kun tosi 100 kuutiosenttinen kehrää. Telarilla meno kirkasta, mikä siinä se on susta herkasta. Aina mikä kiusaa sen startaa vastaavaa, kokenua kertaakaan. Haavin takana ei ole tie, se vaan lyhenee entisestään. Missä se kiikkuu sen, mikä pää ja bensa riittää ja rentti kestä. Joskus ihmettelee, miksei näillä vaan monellakaan oo kattia. Väittävät, et se on vaikea hoitaa ja monellakin tapana on leikata kiitää. Molemmin puolista huolenpito, sulla kallis vakuuttava luonteesti jo. Meinaava joutua perikaton kohta, kun elämiä katilaa helikatin monsa. Ostipa kerran moottorikelkan, kaikkea muuta kuin melkein ilmaseen. Mitä tästä käteen? No starttina voidaan perkele sammuta partin kattia, jos sulla mielessä kotiin paluu. Tilipussiin kertyvät tonnit, kaikki menee sen rempaamiseen. Mutta mä sijoitan kaiken mun rakkaaseen Snow Pro M8 tonniseen. Ehlikin aikaa sama leveli jo VRP tai Polaris. Jännitys muuttuu kokonaan musta katti, jos tykkäät ottaa riskiin. Nää haalarikin, paina kaasua, kuka saa kiikkaa tiivin keikois jauhanut